Hyvää iltaa, rakkaat ystävät, meidänkin puolesta. Eli mä esittelen Hannu Rantala, paperitehtaan johtajana toiminut reservin kapteeni. Ja hän on vaimonsa Riitan kanssa meidän rukousklinikassa ja tässä Herran taistelutyössä. Ja tämä meidän rukousklinikka hoitaa tätä rukoustyötä ja myöskin hän on tässä meidän miesten työssä, meidän miesten aamukahveissa, meidän miesten saunailloissa ja myöskin ylistyslaulun rukousilloissa. Mutta nyt Hannu, ole hyvä. Hyvät ystävät, niin kuin tämän illan nimi sanoo, eli sanaa ja rukousta, niin minulla on tässä tämmöinen lyhyt puheenvuoro ja tässä aloitetaan sanan luvulla. Ja aihehan tässä niin kuin koko mun esityksessäni on tämä päivän polttava tilanne, mikä siellä Ukrainassa on tällä hetkellä. Mutta ensiksi luen psalmista 91. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikkivaltiaan varjossa yöpyy, se sanoo: Herra on minun turvani ja linnani, hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Sillä hän päästää sinut linnustajan paulasta, turmiollisesta rutosta. Sulillansa hän sinua suojaa, ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Et sinä pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka pimeässä kulkee, et kulkutautia, joka päiväsydännä häviötä tekee. Vaikka 1000 kaatuisi sinun sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, ei se sinun satu. Ja vielä sitten jakeet 14-15. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avuksensa ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen tykönensä, kun hänellä on ahdistus. Minä vapahdan hänet ja saatan hänet kunniaan. Sitten joku sana ensiksi tästä tilanteesta, mikä meillä Euroopassa on. Olemme viimeisten viikkojen aikana todistaneet Euroopassa sotaa. Sotaa, jollaista ei olla täällä nähty sitten toisen maailmansodan. Venäjä on häikäilemättä hyökännyt itsenäiseen Ukrainan valtion voimalla ja jatkaa tunkeutumista, piittaamatta siitä, onko vastassa sotilaita vai siviilejä. Se on pommittanut säälittä ihmisten asuntoja, sairaaloita, kouluja, lastenkoteja ja niin edelleen. Syyllistyen siten lukuisiin sotarikoksiin. Kaupunkeja, kuten Mariupol, on ammuttu sorakasaksi. Sota on saanut aikaan ennen näkemättömän pakolaisaallon. Yli 3 miljoonaa ukrainalaista on tähän mennessä jättänyt maansa. Koko maailma on tuominut Venäjän toimet, ja Ukraina on saanut myötätunnon lisäksi monenlaista materiaalista ja taloudellista apua. Se onkin todella tarpeen kansan pinnistään kaikki voimansa hyökkäyksen torjumiseen. Sen puolustus on kestänyt yllättävästi, suorastaan ihmeellisesti, aivan kuin meillä talvisodan päivinä. Yhteistä on myös turvautuminen Herraan, Jumalaan, taivaalliseen Isään. Rukoillaan sitten Ukrainan puolesta. Pyhä Jumala, rukoilemme ensinnäkin tulitauon puolesta, että tämä järjetön tuhoaminen ja viattomien siviilien tappaminen loppuisi. Vaikuta Herra voimallasi sodan alkajaan Venäjän johtajan Putiniin, että hän lopettaisi tämän mielettömän tappamisen, minkä hän pystyy halutessaan tekemään. Anna Herra oikeudenmukaisuuden voittaa. Suo oikean tiedon propagandan asemasta saavuttaa myös Venäjän nuoret sotilaat ja koko kansan. Ole siviilien tukena. He joutuvat yön perään viettämään suojapaikoissa vailla lepoa, pelätään, koska pommi osuu kohdalleen. Rukoilemme Ukrainan sotilaiden puolesta.
Anna heille kestävyyttä kovan paineen alla. Monilla heistä on lisäksi kova murhe omista perheistään ja läheisistään. Siunaa niitä, jotka ovat jättäneet kotimaansa, hakijan turvaa oman maan rajojen ulkopuolelta. Erityisesti on mielessämme ne kohtaamiset, joissa perhe jakaantuu, kun isä palaa rajalta kotimaataan puolustamaan ja äiti lapsine lähtee tuntemattoman rajan toiselle puolelle. Suo Herra, etteivät ne olisi viimeiset jäähyväiset. Ukrainan kansan kohtalo on herättänyt laajaa auttamisen halua niin Euroopan valtioiden kuin yksittäisten kansalaisten keskuudessa. Siunaa Herra nämä toimet ja suo avun päästä perille. Anna Herra viisautta kansojen päämiehille toimia oikein sodan lopettamiseksi. Anna rauha ihmisten ja kansojen kesken. Ja sitten rukoillaan siunasta Suomen kansalle. Alussa luetussa psalmissa 91 sanottiin, että Herran turvassa on hyvä olla. Kuluneina hyvinä aikoina olemme Jumalan unohtaneet. Emme ole kansana häntä tarvinneet, eikä koko läntinen maailma. Päinvastoin olemme vieneet Raamatun sanaan pitäytyviä lakitupaan. Herra, armahda tätä Suomen kansaa. Se ei ole vielä nöyrtynyt edessäsi, vaikka on joutunut kokemaan ruttoa yhtä kuin koronapandemiaa. Nyt sinä, Herra, koettelet meitä eurooppalaisella suursodalla, vaikkakaan emme ole suoranaisesti osallisena. Jos emme vieläkään nöyrry, annatko seuraavaksi nälänhädän? Ukraina ja Venäjä ovat tuottaneet kolmanneksen maailman leipäviljasta. Saadaanko nyt mitään kylvettyä? Herra, siunaa Suomen kansaa ja anna herätystä sen keskuuteen. Anna taivaastasi hengen tulta ja salli sen oikein roihuta. Siunaa kirkkomme johtoa, jotta nyt vihdoin käytetään hyväksi nämä edellä kuvatut ahdingot. Koronan alkaessa sen tarjoamaa momentumia ei osattu hyödyntää. Anna presidentille voimia ja viisautta taistelussa kansamme vapauden puolesta. Ohjaa myös eduskuntaa tekemään oikeita päätöksiä tässä vaikeassa tilanteessa. Anna Herra maamme rajoille enkelisi vartioimaan niitä. Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, Juhani Hämäläinen, ammattisotilaana ollut panssariprikaati Hämeen linnasta ja on meillä tässä ihan samoissa asioissa töissä, hommissa, niin kuin Hannukin ja vaimonsa kanssa ja myöskin pitävät raamattupiiriä, joka kokoontuu kesät talvet, että siinä ei ole mitään taukoja. On vaan kasvanut niin suureksi, että ei enää siellä kodissa pystytä pitämään. Ja monenlaista on ja vaimonsa on täysillä mukana ja on meidän näiden ylistyslaulujen rukousiltojen emäntä ja sieluhoitoa vaikka mitä. No niin, Juhani, ole hyvä. Herra, anna pyhä henkesi. Anna pyhä henkesi tähän hetkeen. Jeesuksen nimessä. Kiitos. Joo. Nyt niin kuin Hannu tuossa puhui tästä sodasta, niin on kovat ajat monella ihmisellä. Olen 2 kertaa tällä noin viikon aikana on tullut kadulla ihminen vastaan. Ja aloittanut puhumaan suoraan siitä, nähtävästi on tuntenut ja tiennyt minun taustani niin paljon, että on ruvennut puhumaan, että on kovat ajat, mitä tehdä, ei voi tehdä mitään, ahdistaa, itkettää. Moni ihminen, moni normaali ihminen tässä maassa
on erittäin murtunut. Ja minulle itselleni on se tietysti myöskin kovin raskasta ollut nämä viimeiset ajat. On nämä pandemiat, on tuttuja mennyt. Ja on mennyt näitä Jumalan valtakunnan miehiä ja naisia. Eli meille on puhuttu, ainakin minulle, että kun sinä olet, pidät raamattupiiriä, pidät rukouspiiriä tornikappelissa, kirkossa ja niin poispäin, niin sinä olet ihan saman lain alla kuin kaikki muutkin. Sitten vielä tyttären tytär, 2,5-vuotias, sairastanut koko ajan ohutsuolisairautta, joutunut eilen Helsinkiin odottaa siellä leikkausta, kun saadaan tulehdusarvot alas, että ei tässä kerskaamaan pääse. No, Karjalan evankelinen yhdistyksen päiväsanakirja antaa meille täksi päiväksi sanan Jeesuksen jäähyväispuheesta opetuslapsilleen jae 14 Johanneksesta jakeet 1-7. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa, jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja mihin minä menen, tien sinne te tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet, kuinka sitten tietäisimme tien. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä, ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Jos te olisitte tunteneet minut, niin te tuntisitte myös minun isäni. Tästä lähin te tunnette hänet ja te olette nähneet hänet. Näin Jeesus puhui opetuslapsille. Tämä puhe koskee myös meitä. Mehän olemme kaikki Jeesuksen omat, Jeesuksen opetuslapsia. Jeesus sanoo meille, että meidän ei saa olla murheellisia, eikä tarvitse murehtia turhia asioita, eikä hätääntyä, eikä olla levottomia. Jeesus sanoo, uskokaa Jumalaan, uskokaa minuun. Hän sanoo selkeästi meille, uskokaa, teidät siunataan rohkeudella, levollisuudella, luottamuksella, siihen mitä minä olen teille opettanut, se uskokaa. Turvautuminen uskossa Jeesukseen antaa tämän voiman, antaa tämän siunauksen ja antaa kestää kaikki tämän ajan, mikä tässä ajassa on. Hän lähti valmistamaan sijaa meille kaikille opetuslapsilleen isän kotiin, sinne missä Isä Jumala asuu. Jeesus sanoo, me saamme olla sitten yhdessä isän kodissa. Sinne Jeesus valmisti sijaa meille kaikille omilleen kuolemallaan ja ylösnousemuksellaan hän sen teki ja mahdollisti. Jeesus mahdollisti ja sai sen voiman ja vallan isältä ylösnousemuksessa. Ilman Jeesuksen pelastustyötä Kolkatalla me emme voisi päästä isän kotiin Jeesuksen luo. Olisi tosi vaikeaa. Jakeessa 3. Otan teidät tyköni. Alkuperäinen sana paralembano
että otan teidät mukaani. Hän siis tulee meidät hakemaan. Me olemme täällä. Jeesus on isän oikealla puolella. Hän tulee meidät hakemaan. Tessalonikaiskirjassa 4. luvussa jakeet 16-17. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin me saamme olla aina Herran kanssa. Jae 18 tässä Tessalonikaiskirjeessä. Niin lohduttakaa toisianne näillä sanoilla. Ja tätä kun katsoin, niin vajavainen oli lohdutus näissä katukeskusteluissa minun kohdallani. Nyt olen ymmärtäväisempi tämän illan jälkeen ja tämän asian jälkeen. Seuraava ahdistunut kadulla saa varmasti parempaa keskustelua ja palvelusta minulta. No sitten tässä jäähyväispuheessa jakeessa 4 Jeesus sanoo meille, ja mihin minä menen, tien sinne te tiedätte. Mutta jo edellisessä luvussa 13 Pietarikin osoitti Jeesukselle tietämättömyytensä kysymällä Jeesukselta, Herra, mihin sinä menet? Nyt Tuomaskin sanoo Jeesukselle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet. Kuinka sitten tietäisimme tien? Eli opetuslapset kaikkien puolesta Tuomas puhuu. Toivottavasti meidän ymmärryksemme, meidän, jotka olemme tässä, on tiestä isän valtakuntaan, Jeesuksen valmistamiin koteihin, hieman selkeämpi kuin tuolla hetkellä Herran kyljessä kulkeneilla opetuslapsilla oli. Meille on Pyhän Hengen kirkastamana opetettu, että Jeesus on ainoa isän luo johtava ovi, niin Herramme on myös tie isän luokse. Hebrealaiskirje 10:19-24. Koska meillä, siis veljet, on luja luottamus siihen, että meillä Jeesuksen veren kautta on päässyt kaikkein pyhimpään, jonka pääsyn hän on vihkinyt meille uudeksi eläväksi tieksi, joka käy esiripun. Se on hänen lihansa kautta. Ja koska meillä on suuri pappi Jumalan huoneen haltija, niin käykäämme totisella sydämellä täydessä uskon varmuudessa, sydän vihmottuna puhtaaksi, puhtaasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla verellä pestynä. Pysykäämme järkähtämättä toivon tunnustuksessa, sillä hän, joka antoi lupauksen, on uskollinen. Ja valvokaamme toinen toistamme rohkaisuksi toisillemme rakkauteen ja hyviin tekoihin. Jälleen kehotus. Jeesus on myös elävä totuus. Jumalasta se totuus, joka pyhittää, johdattaa ja tekee vapaaksi. Hänellä on elämä itsessään, hän on elämän antaja. Jeesuksella on iankaikkisen elämän sana. Hän tuli, että meillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Jeesus oli todellinen ihminen, joten hänet voitiin silloin oppia tuntemaan. Ja joka hänet oppi tuntemaan, oppi samalla tuntemaan Jumalan, sillä tämä todellinen ihminen oli samalla Jumalan poika ja yhtä Jumalan kanssa. Ja lopuksi vielä sanon, että meidän murheemme ja murhetta olisi ensisijaisesti olla hukkuneista, kadotukseen menevistä sieluista. Niistä sieluista, jotka kulkee sellaista tietä, joka ei ole taivasten valtakunnan tie, sellaista tietä,
epävarmaa tietä, joka voidaan sitten, kun nämä synnytystuskat tästä vielä kovenee, jos ne vielä voi kovin paljon koveta, niin sana sanoo, joitakin voidaan harhaan johtaa, jopa uskovia. Näin suurta siunausta toivottaen, aamen. Hannu. Yrjö. Joo. Otanko vähän pohjaa? Kiitos, Hannu. Nyt on yllätysten ilta, eli nyt me saadaan pieni konsertti tässä ennen kuin saamme kuulla Yrjöä. Tervetuloa, Reijo Ikonen ja Heli Ahvenainen. Tervetuloa. Hieno taimaus, ajoitus oli. Heli saapui just ihan sekunnilleen tuolta opettamasta ja lähtee sitten jatkamaan opetusta tuonne musiikkiopistoon. Jos joku ei tiedä, niin Heli Ahvenainen Saaristo niin on pianonsoiton opettaja ja säveltäjä ja laulujen sanoittaja. Ja meidän, kun minä tulin uskoon, niin Heli oli minun ensimmäinen säästäjäni ja ollaan reissattu Ruotsia myöten ja monia konsertteja. On ihana, kun olet täällä säästämässä. Tämä on sitten meidän samalla esitys ja harjoitus, koska me ei olla ehditty nyt sitä harjoittelemaan. Ja laulutkin on semmoisia, mitä ei koskaan tehty yhteen ja hänelle lähetin nuotit sitten joku tunti sitten, että katsotaan miten tämä sujuu. Tämä ensimmäinen kappale on Kinneret sieltä laulugenetsari Tijärven rannalta ja jollain lailla meillä itse olen hakenut rauhaa metsästä ja järven rannalta ja itsekin koin, niin kuin veli tuossa kertoi, vähän meillä on ollut ahdistava aika suomalaisilla ja niin se on ollut hyvin monella. Itse koin kovastikin vaikeutta muutama viikko sitten, mutta sitten tiedän, että Jumalan puoleen, kun me voimme kääntyä, niin hän antaa meille sen rauhan, niin kuin tässä mainittiinkin, rauhani minä annan teille, en minä ala niin kuin maailma antaa, vaan minun rauhani minä jätän teille. Ja tämä rauha tuli sitten varmaan viikon rukousten jälkeen. Nyt mulla on oikeinkin syvä rauha, että vain rukoilemalla sen rauhan pystyy saamaan. Mutta tämä on semmoinen kaunis laulu Kinneretin järven rannalta. Ota se. Aivan yksin Kinneretin rantaa, taivas hehkuu laskiessa auringon. Laulu muuttolinnun veden yli kantaa, kaunis katoava maailmamme on. Niin kuin iltaruusko elämämme haihtuu, murenevat saavutukset ihmisen. Nuortemme toive kyyneliksi vaihtuu,
särkyy haaveisen. Kestävämpään maahan vielä kerran kuljen, ikuinen on valtakuntaas Adonai. Tälle elämälle silmäni kun suljen, luonasi saan aina olla El Shaddai. Taivassa ei murhetta, ei kuolemaa. Iltaruskan maassa vaikka kuljen vielä, ootan maata lupausten ihanat. Niin paljon, että me voidaan aina luottaa niihin. Ja tämähän usko on syvä luottaminen siihen, mitä me ei nähdä. Ja voidaan ojentautua sitä kohden. Ja me voidaan luottaa, että hän kulkee meidän kanssa, vaikka hän ei näy. Salmissakin puhutaan, että näen edessäni aina Herra, joka kulkee oikealla puolella, etten horjahtaisi. Itse olen saanut kokea, että ne horjahdukset, jotka on tullut, niin olen saanut katsoa herään ja huomata, että siellä on Jeesuksen jäljet ollut auttamassa, että mä horjaan noin niin kuin lopullisesti, vaan hän on tukenut ja kantanut silloin, kun elämässä on ollut todella vaikeita. Ne on semmoisia vaikeita uskoa näitä asioita, kun pitää vain luottaa. Ja me voidaan luottaa, että Jeesuksen rakkaus on meissä, se on annettu meihin ja hän ei meitä jätä, kun hänen luokseen ollaan tultu. Elikkä laulu koko tien hän kanssaan kulkee. Koko tien hän kanssaan kulkee, mitä muuta toivoisin. Epäilenkö rakkauttaan, se on hellin lämpimin. Kun hän sielulleni antaa taivaan rauhan autuuden, tiedän käykön kuinka muutoin Jeesus tekee parhaiten. Tiedän käykön kuinka muutoin Jeesus tekee parhaiten. Koko tien hän kanssain kulkee, ahdingoissa auttaen. Elon leivällä hän ruokkii, vaaran tullen rokkaisten. Ja jos vaiva ja norin alkaa matka huuttaa, kirkas lähde kalliosta, sielun jälleen virvoittaa. Kirkas lähde kalliosta, sielun jälleen virvoittaa.
Me kaikki odotetaan, että Jeesus tulee, koska hän vie meidät sinne iankaikkisuuteen, niin kuin lauluan, ja siellä ei ole enää surua, ei tuskaa, ei kyyneltä. Itsekin menetin 99, joku ei ehkä tunne minua, niin puolisoni, ja sen seurauksena sain mennä ristin juurelle. Ja Jeesuksesta tuli minun auttaja, kantaja, haavojen parantaja. Ja me saadaan odottaa, kun ahdinko tulee liian suureksi, niin Jeesus palaa hakemaan meidät. Ja saamme olla karitsan häissä. Tämä seuraava kappale kertoo kuninkaan saapumisesta. Ja hänhän tulee yllättäen, että olkaamme valmiina. Yeah.
varalla ollut. Niin, semmoinen, että taputetaan tietysti. Onko heillä laikaa? No. Solmi jo tulee hatusta. Yksi vai? No yksi on. Mistä se ennen? Menee tänne. No niin, tämä päivä on ollut semmoisia ihania yllätyksiä. Oli vähän hankalaa aluksi, mutta satui vastaamaan Reijon tuohon yhteen viestiin ja kerroin, että olemme tulossa tänne ja niinpä hän järjestikin itsensä tänne. Aha, okei. Okay. Kuuluuko nyt? Hyvä. Okei.
Aha, joo, no nyt mä en huomannutkaan. Juu, niin se katkesi. Yes. No niin, tämä on tyypillistä. Mutta Reijosta voi vielä sanoa, että hän vähän niin kuin kuuluu tähän meidän tiimiin. Nimittäin ajatelkaa, hän 100 kilometrin päästä käy meidän miesten saunailloissa. Huomaatte, kuinka tärkeää on, että miesten illoissa käydään. Ja Reijo on meillä hyvä esimerkki. Ja kuulkaa, nyt on näin, että jos me menetämme miehet, me menetämme peli. Mutta ihan asia. Meillä viime sunnuntainakin meillä oli enemmistö miehiä Jumalan palveluksessa. Ja se pitäisi olla normaali tilanne, että ainakin puolet on tai sinne lähelle, että hyvät ystävät, keskittykää me nyt niihin miehiin. Sisaret on ihan toisella tavalla lämminneet ja tekevät tätä Jumalan valtakunnan työtä. Niin sen takia mä vaan haluan painottaa, että kuinka tärkeää, että me saamme miehiä, koska se tuo suuren ilon myöskin naisille. Joo, ja sitten kiitos Timolle siitä hienosta ajatuksesta tästä täydestä ruokapöydästä, tästä Jumalan. Me paras asia saatiin jo heti tässä, kun saimme kohdata Kristuksen, niin me sen lähemmäksi pääsee enää niin kuin tässä elämässä. Ja siinä mielessä, niin kun Juhani puhui tuosta surusta ja hädästä, pelastumattomista, niin kun meillä on tämä ihana matkaeväs olemassa koko ajan. Me ollaan kuninkaan pöydässä. Me ei nyt valitettavasti ainakaan minäkään ollenkaan tajua vielä, kuinka suuresta asiasta on kysymys, mutta edes nyt pikkusen. Kerrotaan eräästä miehestä kerran, joka meni Amerikkaan ja silloin oli Suomestakin aika vaatimatonta elämää, että ei ollut paljon ylimääräistä. Ja mies sitten oli juuri saanut matkalipun hankittua ja sitten hän ei juuri syönyt koko matkalla. Pihisti siinä, kun ei ollut rahaa. Kunnes hänelle sitten lopuksi selvisi, että se kuului matkahintaan tuo aterioiminen. Niin kuinka monen elämä menee nyt näin, että eletään äärimmäisen pienellä ravinnolla. Ja kun Jumalalla olisi meidän runsaat riemupöydät, kuinka ihanaa on, kun me näissä tilaisuuksissa ihmiset voi kertoa, että kuinka ihanaa on olla Herran hoidossa ja ruokapöydässä. Ja nyt olisi kiva, kun me pyydämme sitä Pyhän Hengen tämmöistä inspiraatiota, että kuulkaa, on hirveän monia tapoja kutsua ihmisiä, eikä se tarvitse aina niin vakavaa tämä olomuoto olla, vaikka asia on vakava. Kyllä Jumalakin sen sitten vakavaksi tekee, kun se sydämestä tulee. Mulla on yksi ystävä, pastori, joka kertoi nyt viimeksikin, kun tapasimme tuolla Hengenuudistuksen kesäkonferenssissa Ideaparkissa, Jumala hullusta sukulaisesta, joka on ollut kymmeniä vuosia postin kantaja, mutta on ollut myöskin mies, joka on vuosia rukoillut 100 ihmisen puolesta joka päivä, ettei ihan kuka tahansa. Kuka lähtee rukoustyöhön, niin tietää, että ei se ole ihan helppoa. Eräänä päivänä Jumala puhui tälle miehelle, että kuule, sinun pitää mennä vankilaan. No kunnon mies miettii, no miten sinne vankilaan pääsee. Hän jostain hankki sakon ja sitten ei maksanut, sitten pääsi päiväksi vankilaan. Ja kun hän pääsi sinne, totta kai hän aloitti heti, kun oli porukkaa, niin puhua. Ja joku korsto kävi häntä kurkusta kiinni ja sanoi, että kuka sä oikein luulet olevasi. Ja sitten kun se hellitti, niin hän sanoi, kuulkaa, te kaikki olette aivan väärässä paikassa. Jos te olisitte olleet pienenä pyhäkoulussa, kukaan teistä olisi täällä. Ja mitä tapahtui? Kyyneleet alkoi virrata tämän korston silmistä. No, hän joutui lähteen, kun oli vaan päivän komennus. Ja sitten soitti jonkun ajan päästä vankilanjohtajalle. Vankilanjohtaja nääni rupesi ilostumaan, kun hän kuuli, kuka siellä oli. Ja sanoi hänelle heti, oi, me ollaan jo teitä odotettu, milloin tuutte käymään?
Ja sitten hän kysyi, no mitäs sille miehelle kuuluu, joka kävi kiinni? Johtaja sanoi, miehen elämä on muuttunut. Hän on menossa Raamattukouluun ja haluaa ruveta tekemään hengellistä työtä. Näettekö, Jumala tekee tämän työn, kun me kuuntelemme, tottelemme ja teemme sen. Mä oon ainakin monta kertaa kokenut, että ne on hyvin tämmöisiä semmoisia ajatuksia vaan tulee ja pitäisi totella. Joskus ne voi olla vähän erikoisiakin. Mutta Jumala sen niin kuin työn tekee. Kerro toisen esimerkin. Mulla on ollut ihania hengellisiä isiä ja esikuvia. Ja yksi heistä oli rovasti, Körtti Rovasti, Emil Ponsima, joka vaikutti Kangasalla, missä mä olen kasvanut, kymmeniä vuosia. Ja hänen työnsä oli valtavan rakkaudellista. Hän auttoi kaikenlaisia ihmisiä ihan noin matalalla profiililla. Monenlaisia juttuja hänestä on, mutta kerron yhden, josta on monia. Joku te olette varmaan kuullutkin, jos siitä on useampia versioita. Mutta hän oli mun rippikoulupappi ja ihan viimeisiä töitä. Ja ajatelkaa nyt, että me mentiin, muistakseni 8:00 mentiin aamulla aina keväällä, oliko kerran viikossa, niin ennen koulua mentiin kuuntelemaan rippikoulutuntia. Voitte nyt vähän miettiä, että minkälaista se on aamulla. Ja siellä meille opetettiin kristinoppia, siis katekismusta mulla on siellä sekin tallella. Ihan yksinkertaisia asioita, perusasioita. Ja muistan joitakin asioita, mitä hän niin kuin sanoi. Ja ne on jäänyt mieleen. Ja sitten kerrankin hän saarnasi Kangasalan kirkossa ja tuli koira kirkkoon. Ja sunti otti semmoisen nelimetrisen haavin ja rupesi jahtaa sitä sieltä pois. Ponsimaa sanoi, antakaa sen koiran olla, se on ainoa siitä Järvisen perheestä, joka käy kirkossa. Ja tiedättekö, koira oli evankeliumin asialla. Nimittäin, kun hän tunsi kaikki suurin piirtein ihmiset siinä kirkon kylässäkin, hän tiesi, kenen oli koirakin. Ja kuulkaa, sen jälkeen tuli muu perhe kirkkoon. Koira kävi ensiksi, sitten tuli muu perhe. Noin. Yksi parhaita asioita, mitä mä oon saanut kokea, oli se, kun reilu 40 vuotta sitten, kun meillä Hämeenlinnan seurakunnassakin alkoi herätys, niin kuin sitä alkoi muuallakin. Eli tämä hengen uudistus, sellaisen nimen me sitten annoimme sille, tai muuta antoi, mä en sitä antanut, mutta olin kuitenkin mukana ollut periaatteessa alusta lähtien, kun perustettiin tämmöinen yhdistys. Puheenjohtajanakin ollut. Se oli ihmeellistä, niin kuin meillä Hämeenlinnassakin rupesi pystymetsästä tuleen miehiä uskoon. Ja sitten ihmiset sai armolahjoja, ja sitten kolmas asia oli se, että oli kauhea halu rukoilla. Ja alussa pidettiin kotona niitä rukoushetkiä, niitä oli meilläkin. Ja muistan vielä, kun silloin, kun oli ensimmäinen, niin vaimoni Terttu pelästyi pahanpäiväisesti, kun hän näki sen porukan, mikä sinne tuli. Se ei ollut ollenkaan semmoista seurakunnan kahvikuppi mukavaa seuraa, vaan ulkonäkö ja kaikki muukin. Mutta niin se meni hienosti se, ja me monissa paikoissa monta kertaa rukoiltiin yli yön, ja yksi pääteema oli, että Neuvostoliitto avautuisi. Ja sitten tietysti, että Jumala vahvistaisi näitä lahjoja ja me oltaisiin rohkeita. Ja sitten sen seurauksena, kun tuli niin paljon ihmisiä, niin me sitten ruvettiin kutsua kaikki Poltinahan seurakuntataloon ja aloitimme semmoiset ylistyslaulu- ja rukousillat. Ja nämä ylistyslaulut on ollut, joihin sitten liittyy kaikki muukin kiitosvirret vuosisatojen ajalta. Ne 1500-luvun virsikirjassa, ne on musta ihan parhaita. Siellä on se kaikkein tärkein asia. Se oli upeata. Ja meillä oli vielä semmoinen periaate, että
Kun monta kertaa käy sitten niin, että toinen puolisoista saattaa tulla ensin uskoa, niin sitten monta kertaa se ensiksi tullut, niin se on innossaan sitten hoputtaa ja vähän niin kuin liikaa vetää. Vaan on tärkeää, että sitten molemmat tulisi. Ja meillä oli se periaate sitten, kun alkoi nämä rukouspalvelut ja muuta, että mies ja nainen olisi mukana. Se on erittäin turvallinen muoto. Siinä ei ole mitään ongelmia, joita voi helposti tulla. Niin me joidenkin kohdalla ainakin onnistuu, että se vähän metrin pari perässä, niin se vaimo tai mies pääsi niin kuin siihen mukaan. Ja musta se oli kyllä Jumalan viisautta. Tämä, ja meillekin kävi näin, että mäkin koin niin kuin tämän uudistuksen, ja sitten vaimoni koki sen sitten kohta perässä, eri paikassa Helsingin tuomiokirkossa, ja näin. Ja nyt ystävät, meillä on on juhlat. Reijo oli vaimonsa kanssa nyt meidän niin kuin tämän kuukauden ylistyslaulun rukousillassa. Niin seuraava on sitten 7.4. Poltinahon seurakuntatalo. Me vietämme 40-vuotisjuhlia. Tulkaa mukaan, Reijokin on siellä Ullastiinan kanssa. Saatte kuulla. Silloin ainakin saatte kuulla, jos ei hän nyt ihan lähiaikoina näihin pääse. Niin ja sitten samassa kuukaudessa, niin mä vietän 75-vuotisjuhlia. Mä ajattelin, että nyt ainakin vielä yhdet isot juhlat pidetään, jos vaan ei korona sitä sotke. Se on 24.4. Ja Reijokin on siellä ja monet ystävät. Ja siellä on muun muassa professori Jouko Martikainen, Raimo Mäkelä, Timo Pöyhönen ja muita ystäviä. Että tervetuloa kello 13, 24.4. Se on viikko sunnuntaista, viikko siis pääsiäisestä sunnuntaina. Että katsotaan sitten. Ja jotakin sanon teille vielä tästä kriisistä. Ensinnäkin nämä pahuuden mittasuhteet on niin suuret, että ainakin ne ylittää minunkin käsityskyvyn ja huomaan, että mun on vaikea niin kuin moniin asioihin keskittyä, koska tämä niin kuin koko ajan on tuossa taustalla. Ja luulisi olevan nyt ateisteilla aika vaikeaa, että mihin he nyt turvaa. Ei täällä ihmiset saa paratiisia, ei edes saada sotia loppumaan, mutta meillä on se turva. Ja erityisesti nämä lännen tehottomat vastatoimet masentavat. NATOkin kyllä nyt järjestää sotaharjoituksia, mutta niin, ne toiset taistelee elämästä ja kuolemasta. Nämä on leikkiä vielä tämä. Ja minusta Amerikkakin on tässä kuitenkin tietyllä lailla vastuussa, koska Amerikka alkoi vetää ensimmäisenä Georgiaa pois sieltä idän vaikutuspiiristä. Ja sitten tämä Ukraina. Ja nyt sitten jätetään oman onnen nojaan, kun he voisivat hyvin auttaa. Ja me joudutaan tässä katsomaan tätä hirvittävää kärsimystä. No on selvä se, että Putinin lähtölaskenta on alkanut. Kyllä venäläisten on pakko tehdä se, koska siellä kansa kuristuu kovaa vauhtia, jo kaupoissa ei ole kaikessa enää ruokaakaan. Että ja tämä, ei monet venäläiset tätä halua, mutta he ei ole voineet mitään, mutta rukoillaan nyt, että tämä tapahtuisi pian tämä muutos. Ja huomaatteko, että tämä Venäjän sotapropaganda täyttää kaikki perkeleen tuntomerkit, jos Jeesus puhuu. Hän on ollut murhaaja alusta asti, totuudessa hän ei pysy, ei, koska hänessä totuutta ei ole. Hän puhuu valhetta niin kuin omaansa. Eli kun me valehtelemme, niin me puhumme paholaisen kieltä. Ja kun Paavali puhuu antikristuksen tulosta, niin siinä on samoja menetelmiä, jonka tulemus tapahtuu valheen kaikella voimalla. Mutta on rajat, jotka Jumala asettaa, ja on Jumala, ei nämä ole Putinin
vallassa kuitenkaan. Ja sitten semmoinen ikävä asia, että tämä Putin ja Moskovan patriarkka Kirill ovat kehittäneet venäläisen maailman eli ruskimiirin ideologiaa ja käyttävät sitä niin kuin oikeutuksena tälle hyökkäyssodalle. Ja tämä ideologia opettaa, että on olemassa ylikansallinen sivilisaatio, jota kutsutaan pyhäksi venäjäksi tai pyhäksi rusiksi. Ja tähän piiriin kuuluvat Venäjä, Ukraina, Valko-Venäjä lisäksi venäläiset kaikkialla maailmassa. Ja tätä venäläistä maailmaa sitten seisoo vastassa heidän mielestään rappeutunut länsi, jota johtavat Yhdysvallat ja Euroopan valtiot. Ja nyt on huomattava, että muut ortodoksit eri puolilla maailmaa torjuvat tämän venäläisen maailman, myöskin suomalaiset, tämän harhaopin ja Venäjän hallinnon häpeälliset toimet Ukrainassa. Mutta niin kuin veljemme Hannu tuossa kertoi, niin tässä meidän paastonajan kilvoituksessa voi tulla mieleen ihan oikein, että olisiko Jumalakin sallinut meille tämän kärsimyksen oman jumalattomuutemme tähden. Suomessa ja Euroopassahan on käynnissä ennennäkemätön luopumus, siveettömyys sitten Rooman valtakunnan. Ja meillä Jeesusta hävetään. On kamalaa, kun meidän lapset ei saa enää koulusta, on putsattu. Opetushallitus on putsannut kaiken hengellisen pois päiväkodeista ja koulusta, ja nyt meillä lapset jo tekee murhia, kun ei ole mikään, mikä niin kuin sitä kristillistä omaa tuntoa herättäisi. Että kyllä mä oon valtavan onnellinen, uskon, että te kaikki tätä mun ikäluokkaani, niin että kuinka ihana meillä oli uskonnon opetus. Ei ollut sen ihanampia tunteja kuin ne oli. Ja kuinka meistä pidettiin huolta ja me olimme turvassa. Ei meidän tarvinnut tietää tämän pahan maailman asioita, kun emme vielä voineet niitä kestää. Ja sellaisetkin kodit, joissa ei sitä uskon opetusta ollut, niin kuitenkin he koulussa sai. Ja suurin osa opettajista oli uskovaisia, että mua niin kuin surettaa se, että me olemme niin kuin suostuneet ilman taistelua siitä, että tämä uskonnon opetus on tällä tavalla niin kuin vedetty koulusta pois. Siis onhan sitä vielä ja onneksi on opettajia, jotka sitä yrittää pitää, mutta se on tehty mahdollisimman vaikeaksi. Varsinkin nämä päiväkodit, tiedän sen tarkasti. Että kun tuossa syksyllä olimme Ilomantsissa siellä Naarvan rajaseutupitäjässä puolukassa, niin saimme sitten, kun mä kerään noita kirkkokortteja, vanhoja uusia, niin hienon esityksen Ilomantsin kirkkoherralta, kun hän kertoi kirkostaan, missä olimme. Hän sanoi, että häntäkin pyydetään kouluihin, mutta et saa sanoa Jeesus nimeä, et saa rukoilla, et saa laulaa. Mitä järkeä sinne on mennä? Ja nyt kun mä vietimme joulun, niin ei saisi puhua tästä syntymäpäivän sankarista. Mä en voi käsittää tätä, että tämmöiseen alennustilaan olemme suostuneet, että pitäisi nousta kapinaa. Ei pelastaa tätä Suomen kansaa ja nuorisoa, joka voi entistä huonommin. Ei siihen auta psykiatrit, niiden lisääminen muun. Heillä on ihan riittävästi jo muutenkin työtä ja silloin ollaan jo myöhässä. Tarvitaan se etukäteinen varustus. Ajatelkaa, kuinka halvaksi tulee valtiolle pieni lapsi, niin kuin meikäläinenkin jo muistaa, että oli omatunto, joka sanoi, että älä tee noin, että ei tule mitään näitä ongelmia. Tämä evankeliumi, Jumalan sanan siunaus, sehän loi Suomeenkin tämän kaiken hyvin. Nyt me ollaan tässä Hollywoodissa ja muussa maailmassa ja on ihan karmeata, mitä meidän televisio syöttää ihmisten ruuaksi. No tästä Siperiasta, mä en ole siellä nyt pari vuoteen pystynyt käymään, mutta yhteyksiä on ollut, ikävä on ollut. Ja saan nyt nähdä sitten, siellä on korona ollut erittäin paha, se on nyt kaikkein pahin. Siis kahteen vuoteen, että nyt meidänkin seurakunnissa ihmiset, niin useimmat on sairastanut ja nyt menee toinen kierros. Tästä omikronista on oikein paha versio ja siellä ihmiset edelleen kuolevat. Mulla on kuollut koronaan niin täällä Suomessa kuin Siperiassa rakkaita ystäviä. Kun aikanaan osallistuin 250
suomalaisen kanssa 7000 hengen konferenssiin Göteborgissa kesällä 1990, niin siellä oli muutama henkilö Moskovasta, ja he vetosivat meihin, että tulisimme auttamaan heitä, koska he saattoivat pitää jopa 4 hengellistä kokousta päivässä, koska ihmisiä tuli ovista ja ikkunoista. Ja he halusivat apua tähän. Kun tämä kommunismi romahti ja hengellinen tyhjy alkoi täyttyä. Ja itsekin koen, että nyt siihen pitää vastata ja kävin harjoittelemassa ja tein avustus- ja tutustumismatkoja ensin Neuvosto-Eestiin, Vienan Karjalan runokyliin ja sitten lopuksi ja Moldovaan ja lopuksi itse Siperiaan aina Vladivostokiin saakka. Ja nämä moskovalaiset kertoivat, että Herra oli puhunut heille, että tämä avoimuuden aika on lyhyt ja sen jälkeen tulee vielä kovempi aika. Ja ajattelen, että jos Herra joillekin puhuu, niin kyllähän puhuu niille ihmisille, jotka kokevat sitten sen helteen, mihinkä joudutaan. Ja kun vuonna 1992 pidimme Moskovan yhdellä isolla rautatieasemalla, niitä on 3 ja tämä meni etelään tämä. Kun me menimme Moldovaan julistamaan evankeliumia, pidimme megafonin kautta ison kokouksen suuressa hallissa. Miliisi katso vieressä, valtavasti tuli ihmisiä. Meinattiin myöhästyä junasta, kun ne ihmiset tuli lapset sylissä siunattaviksi. Ja sama jatkui Moldovassa ja sama jatkui sitten Siperiassa, kun sinne pääsi. Joka paikkaan oli tervetullut yliopistot, instituutit, koulut, vanhainkodit, lastenkodit, katulasten keskukset, sairaalat, sain tehdä monia televisio- ja radio-ohjelmia, haastatteluja näin. Ja oma ihmeensä oli tämä vankilatyö. Pääsin Venäjän suurimmalle vankila-alueelle ensin, jossa oli 16 000 miestä metsätöissä. Välillä siellä pakkanen laski 50 ja 1000 naista on siellä leireillä. Sielläkin he joutuivat olemaan samoissa pakkasissa, koska piti huolehtua lämmityksistä ja muista. Siellä oli kaikkiaan 14 leiriä ja olin sen alueen ensimmäinen pastori ja nyt se tammikuussa täytti 80 vuotta. Ja sitten Vladivostokissakin sain aloittaa hengellisen vankilatyön. Näitä vankiloita sitten on kertynyt 43. Ja kun sitten reilu toistakymmentä vuotta sitten kiellettiin kaikilta ulkolaisilta vierailut, niin minä sain jatkaa Moskovan ylimmän kenraalin toimiston luvalla. Ja pientä taukoa lukuun ottamatta olen vieläkin saanut käydä. Mutta nyt me emme muuten pääse mihinkään, paitsi seurakunnissamme. Poikkeuksena on ollut tässä pari Irkutskin läänin järjestämää konferenssia, joiden kokoontumisissa olen saanut kertoa uskonnonopetuksesta Suomessa. Ajatelkaa, meillä vedetään kaikki alas ja tämä entinen ateistimaa nyt kamppailee, että kuinka he saisi nämä. He on ymmärtäneet, miten se on vaikuttanut kansan moraaliin ja sitten kaiken maailman lahkot pääsee myöskin, kun ihmisille ei ole niin kuin hengellistä ymmärrystä. Ja sitten toinen oli se, että miten kirkko auttaa ihmisiä meillä Suomessa ja me ollaan voitu näissä kokouksissa yliopistolla ja hienossa hotellissa niin kuin todistaa Jeesuksesta ortodoksien kanssa ja katolisten veljien ja sisarien kanssa. Näin se on ollut ihan ainutlaatuista niissä paikoissa. Ja nyt emme tiedä, miten tämä työ jatkuu. Kyllä yritämme sitä jatkaa. Ja haluan tässäkin kiittää, kun täälläkin on näitä työn tukijoita ollut ihan alusta lähtien 28 vuotta. Niin olen iloinen siitä, että saatoimme teidän kanssa käyttää tämän erityisesti ajan, joka on meille niin kuin avautunut hedelmälliseen työhön. Niin kuin Jeesus sanoi, että on päivä, jolloin tulee työtä tehdä. Sitten tulee yö, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Että rakkaat ystävät, tämmöisiä aikoja on meidän elämässämme. Ja nyt lähiaikoina, ja nyt tulee nämä ukrainalaisten
pakolaisten kohtaaminen meillä täällä täysin ajankohtaiseksi. Meillä on Hämeenlinnassa jo leirikeskus, en tiedä onko jo täynnä, ja sinne toivotaan vapaaehtoisia, ja mäkin yritän sitten tätä hengellistä puolta hoitaa. Että nyt tulee nämä ihmiset tänne, ja nyt meillä on mahdollisuus, suuri mahdollisuus sitten olla heitä auttamassa. Sitten otetaan yksi Raamatun kohta. Mua on puhutellut tämä apostolien tekojen 16. luku, kun siinä kerrotaan, miten Jumalan pyhä henki esti Paavalia lähtemästä niin kuin sinne itäänpäin siellä, kun hän oli siellä Turkissa. Sanotaan, että pyhä henki esti, Jeesuksen henki. Ja sitten hän näki makedonialaisen miehen sieltä Kreikasta, joka ilmestyi Paavalille unessa ja sanoi, että tule yli ja auta meitä. Kun Jumala kutsuu, on ensimmäinen tärkeä asia tietysti se, että me tulemme hänen omaksensa. Meillä pandemia, niin kuin Hannuveli puhui, niin me jotenkin menetimme sen. Ei Suomen kansa mennyt polville, ei edes eduskunta rukoillut. Mutta nyt meillä on tosi vakavaa, että jos ei tämä sitten saa meitä polville, niin mikä meitä sitten niin kuin enää saa, että sitten pitäisi niin kuin oikein havahtua. Ja tämä on kyllä Jumalan suurta puhuttelua meille. No niin, sitten kun Herra kutsuu meitä levittämään tätä työtä, niin hyvää sanomaa Jeesuksesta, niin mennä yli sen mukavuusalueen, lähteä kohti tuntematonta. Tietämättä sitä, mitä tulee, kohdata pelkonsa ja omien kykyjensä riittämättömyyden. Ja siinä on se, että kun Jumala auttaa, niin silloin se onnistuu. Ilman häntä ei tule mitään. Mutta sitten todella huomaat, että kun otat askeleen, tie alkaa avautua. Avautuu ensimmäinen portti, sitten tulee seuraava ja seuraava. Sitten tulee apua aivan yllättäviltä tahoilta. Ihmisiä tulee mukaan, huomaat tietysti myöskin se, että tämä vihollinenkin herää. Niin kuin Luther sanoi hyvin, kun mäkin olen kahta seurakuntaa ollut perustamassa, että kun Herra perustaa seurakunnan, niin paholainen tekee viereen kappelin. Tulee näitä valheveliä ja sisaria, joista Paavali puhuu, ja ne on kyllä koettu, mutta ei siinä mitään. Mennään eteenpäin. Ja hyvät ystävät, parasta on se, että elämään tulee innostus. Oikeata seikkailua, reaalielämää, ettei sun tarvi seurata jostain TV-ruudusta joidenkin muiden keksittyjä tarinoita. No voi siellä ihan aitoja tarinoita olla. Kun se seikkailu on tarkoitettu sun omaa elämää. Niin, ja huomatkaa nyt, kuinka meillä koko ajan aika kuluu. En mäkään ymmärrä, että joku 75 vuotta taitaa tulla täyteen tässä lähiaikoina. Ja todella tulee niitä yllättäviä auttajia. Esimerkiksi mullakin suurlähettiläs Deri Aapin auttoi mua, sain MVD:n sisäasiainministeriön viisumeita, joka oli erittäin kovan luokan viisumeita, että mulle oltiin oikein vihaisia, kuinka minä suomalaisena voin saada tämmöisiä viisumeita. Tai meidän Krasnodarskin nykyinen kuvernööri, Krasnodarskin lääni lähes 5 Suomea, jossa se mun ensimmäinen seurakunta on, niin sen apulaismaaherra, kuvernööri, niin hän jonkun aikaa kirjoitti, että mä tulin niin kuin läänin kutsumana sinne. Tai joku Jakutian ulkoministeri, joka järjesti mulle, että mä pääsin Jäämerelle Tiksiin, joka on tämmöinen raja-alue, jonne päästään vaan eri luvalla, ja joka auttoi mua muutenkin ja oli hyvä ystäväni. Ja täällä olimme kerran samassa tilaisuudessa. Rovaniemellä on pidetty näitä arktisen alueen konferensseja sieltä Norjasta aina Alaskaan saakka, niin sellaisessakin oli. No niin, mennäänpä siihen Paavaliin. Paavali tuli Siilaksen kanssa Filippin kaupunkiin, ja sen ulkopuolella oli juutalaisten rukouspaikka. Ja siellä oli purppuramyyjä Lydia, joka tuli uskoon ja kastettiin. Ja sillä paikalla on tänä päivänä Lydian kastekirkko, joka on hyvin suosittu.
Ja joku aika sitten televisiossa jälleen näytettiin Ykkösellä tämä englantilaisen näyttelijän, tämän Lamlin, Johanna Lamlin, tämmöinen matkaohjelma, kun hän aikanaan 20-vuotiaana lähti Hongkongista, sitten Kiinan, Mongolian ja Siperian kautta Moskovaan, niin hän teki sen nyt tämän matkan sitten. Ja siinä on erittäin hienoja juttuja siinä. Ja sitten näin tämän yhden ohjelman, kun hän oli siellä Kreikassa ja siinä näytettiin just tämä Lyydian kastepaikka ja kirkko. Ja sitten oli hauskaa, että siinä jumalanpalveluksessa sen jälkeen, niin siinä kaksi, oliko ne sitten eri kylistä, kaksi isoa miesryhmää otti kilpapainin keskenään, että mun mielestä mekin voitaisiin vähän yllättää jumalanpalveluksen jälkeen. Voisi olla semmoista mukavaa. Ja sitten Paavali ja Siilas, niin kuin monet muistatte, joutu vankilaan sitten juutalaisten toimesta. Juutalaiset nosti äläkkää ja heidät ruoskittiin, viranomaiset ruoski. Ja sitten tuli järjissä, he pantiin sinne vankilan pimeimpään tyrmään ja kädet ja jalat oli sidottuna jalkapuussa ja ajatelkaa, veri oli liimautunut siihen ja syöpäläiset oli siinä. Niin mitä nämä teki nämä kaverit? Olikohan se Siilas, joka otti ääniraudan, miten se reijo menee? Sanottiin, että he veisasivat ylistystä Herralle. Ajatelkaa niissä olosuhteissa. Mitä tuli? Maanjäristys. He vapautuivat. Ja sitten pelästyi tämä vankilajohtaja, että nyt hän käy huonosti, kun vangit on karanneet. Mutta ei ne ollut karanneet ja Paavali lohdutti ja tämä varmaan polvillaan pyysi armoa. Huomatkaa, kuinka osat vaihtui. Ne, jotka teki vääryyttä, olivat siinä vaiheessa vahvoja, pani nämä miehet tämmöiseen kärsimykseen. Mutta sitten näistä miehistä tulikin ne, jotka auttoi näitä. Koska sinne tuli ne viranomaisetkin sitten, kun he ymmärsi, että nämä pitää vapauttaa. Kun Paavali sanoi vielä, että kun te olette ruoskineet Rooman kansalaisia, tulkaa tänne itse. Niin osat vaihtu täydellisesti. Siis Jumala yllättää. Ja tämä sama tilanne jatkui sitten Tessalonikassa, kun mihinkä ne kävelivät seuraavaksi. Mä oon niitä paikkoja nähnyt, missä Paavali ja Siilas kävelivät just Tessalonikassakin olen todella käynyt. Niin sitten sielläkin juutalaiset teki ongelmia. Ja sitten ne juutalaiset sanoi näin, mielenkiintoisen asian, että nyt tänne on tullut nämä kaiken maailman villitsijät, joka puolella villitsee. Niin sanatarkasti se tarkoittaa tämä villitseminen sivistyneen maailman nurin kääntäjäksi. Minä pidän tästä ilmaisusta. Evankeliumissa on muuttava voima tänä päivänäkin. Ja meidän ei tarvitse nyt tyytyä kaikkeen siihen, mitä me näemme. Ollaan rohkeita ja Jumala antaa viisautta. Niin kuin kerroin siitä yhdestä Jumalan hullusta. Siitä tuli tulosta. Ei ollut kenenkään muun kohtaaminen tämän miehen kanssa, tämän Korston kanssa, jonka elämä muuttui. Mutta kun tuli Jumalan ajalla ihminen, oli totellut sitä, mitä Herra sanoo. Että älkäämme pitäkö suutamme kiinni. Eli tämä Paavalin, hänellä oli se ylösalaisin kääntämä Pyhän Hengen voima. Ei se ole tänäkään päivänä hävinnyt. Ja ajatelkaa, vaikka tätä miestä vastassa oli vankilat joka paikalla ja ruoskimiset. Välillä hänet jo julistettiin, ajateltiin, että hän jo kuoli kivityksessä. Mutta mikään ei häntä pidätellyt. Ja mä oon siellä Turkissa tosiaan nähnyt sitä Paavali. Käveli siellä vuoristossa tämmöistä puolen metrin tietä, joka on, nythän siellä on komeat asfalttitiet, mutta sitä ne aikanaan kulkivat. Ja vielä lopuksi, kun mä olen tutkinut näitä nyt eri satojen vuosien aikana näitä, mitä vastoinkäymisiä meille on niin kuin tullut.
Eli näitä ruttoja, kulkutauteja, nälänhätää, luonnon onnettomuuksia joka vuosisadalle on tullut. Niin siinä sitten me myöskin, kun tutustumme näihin, niin tiedämme, mikä sitten ihmisiä auttoi. Kuinka moni teistä katsoi sitä, kun televisiossa näytettiin, kun tämä Lapuan piispa vihittiin virkaansa? Katsoko kukaan? Jos se on vielä nähtävissä, kannattaa katsoa ihan senkin takia, se oli hieno tilanne, niin mä olen kerran siellä 6 vuotta sitten saarnossa ja Lapuan tuomiokirkossa, ja silloin oli juuri tämä Matti Salomäki oli siellä tuomiorovastina, liturgina mulle, ja sitten vielä isännöi Siperian tilaisuutta. Niin siellä on isot kuvat 4 ratsastajasta. Ilmestyskirjan 6. luvun ratsastajasta. Kuinka moni muistaa ilmestyskirjasta semmoisen kuvan, kohdan? No niin, hyvä moni muistaa. Ja tämä Matti Salomäkikin viittasi siinä puheessaan siihen viimeiseen ratsastajaan, Hallavaan, eli tuhkan harmaaseen hevoseen ja sillä ratsastajaan, joka sitten hävittää ihmiset rutolla ja niin kuin tämä kuolema, joka sitten korjaa kaiken sen sadon, mikä vielä on olemassa. Eli se alkaa valkoisella hevosella, joka yleensä ymmärretään Kristukseksi, joka ilmestyskirjan ihan lopussa tulee sitten ratsastamaan. Ja sitten tulee tämä punainen hevonen, joka on tämä sodan hevonen. Nythän me näemme tämän sodan hevosen, mitä se saa aikaan. Ja sitten on 3. hevosena on tämä musta hevonen ja ratsastaja, jolla on vaaka kädessään ja ruoan hinta on mennyt pilviin. Ja näinhän aina sodassa käy, ja valitettavasti nyt tulee meillekin käymään. Ja Salomäki sanoi, että tämä viimeinen, tämä siinä oikein lukee rutolla ja maanpetojen kautta. Mut, että ihmiset on kiinnittäneet siihen huomiota, ja he on näihin kuvia just tähän, joka nyt on niin ajankohtainen, niin he on pitäneet kirkkoillankin tästä näistä kuvista. Niin mua niin kuin surettaa se, että kun meillä on näissä vanhoissa kirkoissa on nämä ihmisiä puhuttelevat raamatulliset kuvat, niin miksi me tämän ajan seurakuntina pelkäämme näitä julistavia kuvia laittamasta? Nyt tulee uusia kirkkoja, ei minkäänlaista alttaritauluakaan. Ja meillä olisi 2000-vuotinen kuvatraditio, joka puhuttelisi ihmisiä, ne jää lapsena ihmisten mieleen ja me on väkeviä Jumalan puolesta puhujia. Että tämä sodat käyttö, niin kuin ne tämmöistä kaaviota seuraavat. Ja tähän liittyen, niin kun 1700-luvun alussa Ruotsi-Suomen sotilaat, eli karoliinit, eli Karle 12 sotilaat, taistelivat suuressa Pohjan sodassa, ajatelkaa siellä Keski-Eurooppaa myöten, ja hävisivät Pultavassa, Ukrainassa, 1709. Niin nämä miehet oli 20 vuotta sotaretkellä. Voitteko kuvitella, 20 vuotta. Mikä motivaatio heillä oli siellä? Ja sitten olivat, siis siitä oli 12 vuotta vankina Siperiassa, Topolskissa, ja mä kyllä nyt pystyn kuvittelemaan, minkälaista se on. Ja voitte lukea, on vielä löytyy kirppareilta Erkki Kansanahon, josta tuli piispa myöhemmin, minutkin vihki papiksi, niin hänen kirjoittamansa kirja Heränneet karoliinit, ja hän on muissakin kirjoissaan käsitellyt tätä herätystä, mikä sinne tuli, se tuli Saksasta, joka pelasti tämän porukan täydelliseltä hävikurjuudelta. Siellä oli kaikki mahdolliset synnit olemassa ja kaikki kurjuus. Saksasta tuli tämä pietistinen herätys, niin kuin minäkin olen tämmöinen hullu pietisti. Niin sinne tuli kirjoja, tämä Franke, joka oli toinen johtaja siellä Saksassa, niin hän tapasi nämä suomalaiset, kun ne marssi siellä lähellä, missä Franke oli. Ja Suomi-Ruotsin armeijassa oli myöskin kuulu palvelukseen, jo oli aamu
oli iltahartaus joka päivä ja sunnuntaina oli kaksi jumalanpalvelusta. Se kuului palvelukseen. Ja näitä seurasi tuhannet ihmiset välillä, kun he tuli alueelle, jossa protestanteilla ei ollut oikeutta elää, pitää näitä Jumalan palveluksia. Siellä syntyi lasten herätys. Parisataakin lasta rupesi pitämään kokouksia. Ja vanhemmat ja opettajat ja jopa rakuunat, siis hevosten selässä ratsastavat sotilaat, yritti estää lapsia kokoontumasta. Mutta lapset laulo, ne rukoili, ne piti toisiaan kädestä kiinni. Sellaistakaan herätystä ei historia tiedä toista, joka johtui siitä, että Jumalan sanaa julistettiin. Se joillekin meni korvasta sisään ja ulos ja toisella se jäi sydämeen. Se on pääasiassa, sitä julistetaan. No niin, niin tämä pelasti heidät. Vakavista synneistä noustiin, upseerit johti tätä. Ja kun ne palasi sitten Suomeen, ne oli kartanoherroja, siellä kartanossa ruvettiin pitää hengellisiä kokouksia. Siellä oli piiat ja rengit siellä parhaassa salissa. Kaikki oli samalla tasolla. Siitä alkoi tämä kartanoherätys ja sitten tämä Abraham Akrenius oli tämmöisessä Kreutzin perheessä, joka oli eversti. Siellä Haminassa tuli sitten herätykseen. Ja näin syntyi rukoilevaisuus ja sitten syntyi nämä muukki herätykset. Sieltä kurjuudesta se lähti. Ja nämä, siihen aikaan niin Suomen armeijan hengellinen johto, tai siis koko ylin johto, ne oli uskovaisia kenraaleita myötä. Kenraalit käänsi Saksasta hartauskirjoja ihmisille, että ne sai hengellistä ruokaa. Niin tässä tammikuussa kuuntelin teologisilla opintopäivillä, siis ne tuli striimattuna Raamattuopistolta, niin tämä historioitsija Teemu Keskisarja sanoi näin, että nämä ruotusotilaat, ne jotka valittiin aina lähtemään näihin sotiin, niin kuin tähän sotaan just josta puhun, niin he teki jäähyväiset omaistensa kanssa. Ja ajatelkaa, heidät merkattiin valmiiksi jo kuolleiksi kirkon kirjoihin, ettei ollut mitään toivoa niin kuin tulla takaisin. Ja sitten hän sanoi, että ne jotka palasivat, niin eivät tehneet itsemurhia. Sotakentällä saatoit nääntyä punatautiin, saada tykin kuulasta, peitsi selkään. Ja tiesi, mitä tapahtui, oli tapahtunut Suomessa. Venäläiset, itse siinä oli se isovihan aika. Ne ryösti ja hävittivät koko Suomea. Meillä on näitä muistomerkkejä, on Pälkäneelläkin on yksi taistelun muistomerkki. Niin he tiesivät, mikä heitä odotti. Venäläiset olivat ison vihan aikana saattaneet kiruttaa heidän vanhempansa kuoliaaksi. Oma koti oli tuhansina päreinä, vaimo raiskattu. Niin hän sanoi, että mikä muu saattoi ihmisiä lohduttaa kuin uskonto. Ja tässä se on. Tässä se on, se meidän toivomme. Se Jumalan varjelus, se huolenpito. Toivo, anteeksiantamus, uusi elämä Kristuksessa, joka meitä pitää pystyssä. Ja hän sanoi vielä tämä tutkija, että pappilat olivat sairaaloita ja nimenomaan kirkot. Ne oli mielenterveystoimistoja ja 1800-luvulla lukkarit ja papit suorittivat isorokkorokotukset. Ei ollut muita tahoja, jotka olisi ollut ihmisistä kiinnostunut. Ja sitten seurakunnilla on ollut nämä tietorekisterit, joiden arkistot, joiden mukaan meidän historia on kirjoitettu. Että huomatkaa nyt, että kuntalaitoksella on hyvin lyhyt historia. Että meidän on niin kuin hyvä tietää, keitä me olemme, mikä on meidän historiamme, että me rupeaa nyt sitten nöyristelemään näiden uspakanoiden kanssa. Vaan tuodaan rakkaudella sitä Jumalan hyvää tahtoa. Ja joskus se voi olla hauskaakin, niin kuin tässä puhuin, mutta mikä hauskaa itsessään on hauskaa, mutta kun Jumala antaa hauskaa, niin se on hauskaa. Niin, mä olen ainakin sitä mieltä. Eli Jumala on meidän turvamme. Ei se ole NATO, eikä se ole Euroopan unioni. Joo, me hiljentään rukoukseen, mutta mulle sanottiin, että kolehtikin kerätään, niin
Kyllä tälle Siperian työlle vielä kerätään, kyllä sille vielä tota käyttöä on ja ne tilinumerot tulee sitten näkyviin. Oliko nyt niin, että mä pidän rukouksen? Joo. Vai? Ah, niin se kerätään tässä. Selvä. Hyvä, hyvä. No joo. Nostaan ylös. Kiitos Herra siitä, että on ollut ihanaa, että me ollaan Jumalan ihmisinä saatu tulla yhteen, Herra. Jakaa näitä ahdistavia asioita ja tietää se, että sinun sanasi on totuus ja se kestää. Se on se, ja me rukoillaan semmoista hengen paloa nyt Suomessa, uutta herätystä ja semmoista rakkautta ja lämpöä. Herra, sitä itsekin niin kaipaan, kun olen saanut nähdä sen. Ja kuinka ihanaa se oli, kun mekin ylistyskuoron kanssa kiersimme bussi täynnä ihmisiä pitkin Suomea, ja ihmiset sanoivat, että maailmassa tämä porukka olisi yhtään hetkeä yhdessä, kun mikään ei yhdistänyt, mutta Kristus yhdisti. Ja kun näissä meidän omien rukousilloissa, jotka tahtoi mennä sunnuntai-iltanakin yöhön asti, niin mun piti sanoa ihmisille, että nyt lähdette kotiin. Huomenna teillä on työpäivä. Herra, haluaisin ja uskon, että meistä kaikki haluaisi kokea jotain tästä. Että uskovaiset löytäisi toisensa, annettaisi anteeksi, eikä leikittäisi hiekkalaatikkoleikkejä, sanotaan, minä en leiki sinun kanssa, ne ei tuo miellytä, vaan annettaisi anteeksi nämä meidän lihallisuudet, puutteet, vajavuudet, joita meissä kaikissa on, ja tässäkin miehessä, joka täällä seisoo. Mutta Herra, kun sinä annat rakkautta, niin ei ole mikään sen parempaa. Kun sinä annat iloa, ei ole mikään sen parempaa, niin kuin psalmin kirjoittaja 16. Ja psalmissa sanoi, että sinä neuvot minulle elämäntien, ylenpalttisesti on iloa sinun kasvoesi edessä, ihanuutta sinun oikeassa kädessäsi. Me rukoillaan vielä sitä, että sinä pidät, autat meitä, että me pystymme niin kuin säilyttämään nyt tämän, niin kuin tämän toimintakyvyn ja toimintakunnon ja pystymme arvioimaan tilannetta ja rohkaisemaan toisiamme, ettei me anna nyt tämän vihollisen niin kuin lamata meitä. Me ollaan todella turvallisella pohjalla, vaikka tämä maailma niin kuin järkkyy, mutta sinä et järky, eikä sinun valtakuntasi järky. Herra, me jätämme itsemme tähän ja paranna Herra ne, jotka ovat sairaita meidän keskellämme ja rukoillaan sen Juhaninkin, tämän lapsen Amalian puolesta, että Herra, nyt hän saisi apua ja pääsisi leikkaukseen ja siunaa vanhemmat ja koko perhekunta, Herra, tässä pitkässä ahdistuksessa, joka tämä hänen pikkulapsen kohtalokin on tähän asti tuonut, mutta kiitos, että kaikki on sinun kädessäsi. Ja Herra, kaikki syöpäsairaat, ystävät ja muut vaikeat asiat. Ja kaikki ne vaikeudet, joita meillä on elämässä. Ja anna Herra meidän rakkautemme sinuun kasvaa. Ja avaa meidän silmämme näkemään ja korvamme kuulemaan ja sydämemme tuntemaan. Halleluja. Ja siunatkoon ja varjelkoon meitä kaikkia. Ikiaikojen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Halleluja. Se rukouspalvelukin. Joo, eli nyt meillä on mahdollisuus auttaa tätä Yljöniemen työtä, että onko se, me just sanoin, että Reijo vetää meille täällä yhden laulun, mutta ei taidakaan vetää näyttää sinne. Ei se mitään. Kiitos Reijo sinulle. Ei häviä, se voisi. Kyllä se laulaa. Hyvä, tuppa vetämään meille tämä kolehti. Laulu tänne. Tuu tähän mikrofoniin, niin se kuuluu. Ei, et sinä tarvi säästystä välttämättä. Vain yksin Jeesus, hän mulle riittävi. Thank you.
toi ilon ainaisen. Pois rientä hetket onnen päivien, vai Jeesus antaa voi ilon ainaisen. Vain Jeesus riittää, kun kaiken peittää yö, ja sydän tuskan täyttämän älyö. Kun kuljen kautta korven pinennon, vain Jeesus riittää, on vierelläni hän. Kun kuljen kautta korven pinennon, vain Jeesus riittää, on vierelläni hän. Vain Jeesus riittää, kun myrsky raivoaa ja aloituhka purren upottaa. Oi Herra, auta hullan Jumalaa, hän avun antaa ja sydän rauhan saa. Oi Herra, auta hullan Jumalaa, hän avun antaa ja sydän rauhan. On luona Jeesus, kun silmät sulkeutuu, ja portti taivaan maan avautuu. On luona hän, kun jätän tämän maan, ja muutan Herrani kotiin ihana. On luona hän, kun jätän tämän maan, ja muutan Herrani kotiin ihanaan. On ollut aika mahtava ilta, aivan ihana ilta. Ja oikeastaan kello on sen verran, että me voitaisiin, täällä on henkilökohtainen. Timo saa varmaan tulla pitämään loppurukoukset tähän. Ja tuossa on ilta palaa, älä vaan lähde ilman sitä. Tuolla on katettuna, Arja on kattanut meille iltapalan. Ja sitten rukouspalvelussa, Yrjö, oletko, ketä on tässä, joka haluaa. Ja kaikki nämä herrat täältä Hämeenlinnasta niin ovat palvelemassa meitä. Ja kahden viikon kuluttua sitten näemme jälleen. Ja siellä nyt ei taida olla Yrjöniemi, mutta siellä on nyt yllätyspuhuja. Meillä ei ole ihan varmuutta tästä asiasta, niin en uskalla nimiä sanoa, mutta hyvä on julistaja, joka tulee. Se on. No Kari Muukkaa me tänne ollaan nyt haaveiltu tuolta järven päästä. Joo, ja haaveillaan myöskin näitä vanhoja herroja tänne ylistämään. Eli tervetuloa kahden viikon kuluttua. Mut nyt sitten Timo. Siunaako tuo lahja myöskin? Joo, hiljennetään vielä päätös rukoukseen. Kiitämme sinua, kaikkivaltias, pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, siitä tästä illasta ja sinun sanastasi, jota olemme saaneet kuulla. Ja pyydämme, että sinun sanasi olisi meille henki ja elämä. Ja että sanasi saisi johdattaa meitä elämämme tiellä, niin kuin olet sanonut, että sinun sanasi on jalkaani lamppu ja valkeus minun tielläni.
Kiitos, että saamme luottaa siihen, että ei mikään voi erottaa meitä sinun rakkaudestasi, ei elämä eikä kuolema, ei enkelit, eivät henkivallat, ei voimat, ei korkeus, eikä mikään syvyys, eikä mikään luotu, ei elämä eikä kuolema, ei mikään voi erottaa meitä sinun rakkaudestasi, joka on tullut ilmi Jeesuksessa Kristuksessa meidän Herrassamme. Kiitos, että saamme myöskin siunata tämän kolehdin, jonka olemme keränneet Siperian työn hyväksi, jota Yrjö on paljon tehnyt monien vuosikymmenten aikana. Ja pyydämme sinun siunaustasi myöskin ja varjelusta Ukrainan kansalle, joka siellä kärsii. Että auta, että se apu menisi perille sinne, ruoka, lääkeapu ja aseapu, että se Ukrainan kansa säilyttäisi siellä vapautensa ja itsenäisyytensä, joka on kovasti uhattuna. Ja siunaa myöskin sitä presidentti Zelenskyä siellä, joka johtaa sitä kansaa urhollisesti Kiovasta käsin. Ja varjele niitä kaupunkeja piiritykseltä, että auta, että apu menisi sinne kaupunkeihin perille ihmisille, että eivät kuolisi janoon eikä nälkeä, vaan että saisivat siellä piirityksessäkin ruokaa ja lääkeapua ja kaikkea, mitä tarvitsevat. Ja siunaa myöskin niitä pakolaisia, jotka ovat joutuneet lähtemään kotimaasta sotaa pakoon, ja myöskin niitä, jotka ovat tänne Suomeen saakka tulleet, niin siunaa heitäkin, kun he osa on aloittanut jopa koulun käynnin. Ja siunaa myös niitä seurakuntia siellä Ukrainassa, joita on siellä paljon, ja messiaanisiakin seurakuntia. Ja myöskin siunaa niitä, jotka ovat lähteneet sieltä, juutalaiset, niin kohti sitä Israelia. Sinne on ne 15 000 saapunut Israeliin, niin auta, että he voivat siellä kotiutua siihen uuteen maahan. Ja jätämme koko elämämme myöskin sinun käsiisi ja kaikki meidän rakkaamme, niin siunaa heitäkin. Ja auta, että evankeliumin sanoma saisi myöskin kuulua edelleen siellä, missä sitä tarvitaan, ja auta, että lapsetkin sais kuulla Jeesuksesta vieläkin, vaikka sitä on jo kielletty, niin sinulla on omat konstit, niin auta, että myöskin isovanhemmat sais kertoa Jeesuksesta lapsenlapsille, ja että uusi sukupolvikin löytäisi tiensä Jeesuksen luo. Aamen.